Tervehdyksiä tämän kanavan katsojat. Tässä Suomessakin on ruvettu puhumaan näistä kotikouluista eräänlaisena vastauksena tähän koulukiusaamiseen, joka on jo hyvin laajaa Suomen kouluissa. Tilastot puhuvat vain niistä, mitkä on oppilaat ja muut ilmoittaneet ja kokeneet tätä koulukiusaamista. Se on todella niin huolestuttavaa, että monissa kouluissa, yllättävän myöskin maaseudulla, koulukiusaamista saattaa olla jopa 20% yläasteen oppilasta, että he ovat kokeneet sitä. Joka tapauksessa se on siinä lähes kaikissa kouluissa jonkun verran alle 10, jonkun verran päälle 10%. Mutta tämäkään tilasto ei kerro sitä, että kuinka paljon se todellinen luku on, koska varmasti kaikki eivät vastaa näihin kyselyihin ja välttämättä kaikki ei uskalla laittaa sitä tai viitsi laittaa sitä koulukiusaamista esille. Joka tapauksessa, ennen kuin mennään tähän suomalaiseen kotikoulujärjestelmään, koska se on täysin mahdollista, niin yhä useampi perhe valitsee tämän kotikoulujärjestelmän. Mutta mä vähän kerron tästä Yhdysvalloissa, kun siellä aikanaan asuin ja opiskelin, niin oli mahdollisuus tutustua tähän kotikoulujärjestelmään, koska se oli hyvin yleinen. Siis erilaisista syistä, uskonnoista, muista syistä. Tietysti koulukiusaaminenkin oli yksi syy, niin Yhdysvalloissa tämä kotikoulu on hyvinkin suosittua. Silloinkin kun minä olin, niin 2 miljoonaa muistaakseni lasta kävi tätä kotikoulua. Yhdysvalloissa se tarkoitti sitä, että oli joko käytiin koulussa, tenteissä tai muuten se oli järjestetty niin, että normaalisti lapsi, joka oli kotikoulussa, ja hänen täytyy osallistua tietysti kokeisiin ja testeihin, jotka ei ollut vain äidin tai isän laatimia. Yhdysvalloissahan on sellainen tilanne, että ainakin kun minäkin olin siellä, niin silloin 48% naisista oli kotiäitejä. Eli se tarkoitti sitä, että siellä oli melkoinen reservi naisia, kun mies kävi töissä ja lähti perheen. Niin vaimo sitten huolehti siitä kodista ja siihen liittyvistä asioista. Ja nyt kun ajatellaan, miten paljon sitten erilaiset järjestelyt maksaisivat tässä, olisi hoitopaikka, pitäisikö siellä tehdään Yhdysvalloissa valtavan pitkiä päiviä. Se ei ole vain jotain 8 tunnin päiviä. Suunnassa amerikkalaista tekee todella pitkiä päiviä ja saattaa tehdä useampaakin työtä saadakseen toimeentulon ja saadakseen kurottaakseen kohti sitä amerikkalaista unelmaa. Ja tämän seurauksena sitten niin olisi se vaihtoehto, jos nämä olisi koulussa. Koulussahan on järjestetty, siellä on liikuntaa ja muuta toimintaa koulupäivän päätteeksi juuri sillä silmällä, että ne lapset tulisivat vasta sitten illan suussa, kun vanhemmatkin tulevat sieltä töistä kotia. Mutta koska ne järjestelyt olisivat hankalia, niin siihen tulee monenlaista kulua, monenlaista ongelmaa. Vaikka koulupussit on olemassakin, niin silti erilaisista syistä monet vanhemmat vievät lapset sinne kouluun. Ja sehän tietysti, jos on kotiäiti, niin käy päinsä. Hänellä on aikaa sitten viedä ne lapset kouluun ja hakea heidät. Mutta tosiaan, kun sielläkin Yhdysvalloissakin niissä kouluissa on omat ongelmansa ja kiusaamista sielläkin esiintyy, niin vaihtoehto, että lapset jäävätkin kotia ja äiti, joissakin tapauksissa isäkin, se riippuu tilanteesta, pitää tämmöistä kotikoulua. Se on vanhemmille aika vaativa asia.
heidän pitää keskittyä siihen, ja kun ajatellaan, että koulussa on monia eri oppiaineita, niin kyllähän se vaatii vanhemmalta aikamoista perehtymistä, mutta se on aika sivistävä prosessi, sanotaan, jos vanhempi opettaa kaikki ne koulussa olevat eri oppiaineet, niin kyllähän siinä jo itsekin niin sanotusti sivistyy. Ja nyt sitten joillakin on jopa 7 lasta tämmöisessä, jos on isoja perheitä, niin kotikoulussa. Joka tapauksessa siihen on olemassa erittäin hyvät oppaat Amerikassa, jotka siis opettajan oppaat, joita sitten nämä vanhemmat voivat käyttää. Ja tosiaan ne testit, ne on junailtu joka tapauksessa niin, että lapset joutuvat käymään samantyyppiset testit, mitä nekin, jotka siellä koulussa opiskelevat. Se on siis tärkeää, että ei jää vain isän ja äidin arvioinnin varaan tai niin, että ei mitään opinnoissa edistymistä tapahdu, vaan se on hyvin tarkkaan harkittu ja suunniteltu. Siinä on valtava tämmöinen teollisuuden ja toiminnan ala, jossa on näitä oppaita ja tukimateriaalia ja muuta, että lapset selviää. Eli sitähän niin kuin valitetaan, että tämmöinen kotikoulu olisi ongelma, että lapset eivät sosiaalisoitus. No mitään semmoisia ei ole voitu osoittaa, että lasten ja vanhempien välit ovat lähentyneet hyvin merkittävällä tavalla. Perhe on voinut säilyttää tämmöisen, sanotaanko, läheisyyden. Kasvatus tapahtuu silloin vanhempien eikä koulun toimesta, jotenka jos vanhemmat haluavat satsata siihen kasvatukseen, niin he saavat sitten vaikutettua lapsiin hyvinkin terveellä ja monipuolisella tavalla. Ja sitten siihen liittyy se, että ne kaverithan siellä ympäristössä on niin kuin ennenkin, ei se. Se koulutapahtuma, jos se tapahtuu vanhempien johdolla, niin kyllähän siellä vapaa-aika on niin kuin ennenkin ja kaverit on siellä ympäristössä ja heidän kanssaan voi olla. Ainut on se ero, että ei olla siellä koulussa sitten näiden toisten kanssa, vaan ollaan siellä omassa kotikoulussa. Eikä ole voitu osoittaa, että nämä tulokset olisi jotenkin huonompia. Päinvastoin yleinen trendi on, että kotikoulussa koulunsa käyneet lapset ovat hyvin usein paljonkin edellä, koska siis siinä se vauhti voidaan määritellä lapsen kykyjen ja mahdollisuuksien mukaan. Siis tämä kotikouluhan mahdollistaa, että sitä kautta on jotkut hyvin nuorena päässyt esimerkiksi yliopistoon, kun he on siellä vanhempien johdolla menneet nämä kurssit ja ovat menestyneet hyvin, niin siellä on todella nuoria tapauksia, jotka on sitten pyrkineet yliopistoon. Yliopistoa ei kyllä kotikouluna ymmärtääkseni voi ainakaan laillisesti tai siis sillä tavalla, että se olisi antaisi hyväksynnän niin suorittaa. Toki nythän maailmalla kaikkialla on ollut tämmöistä trendiä, että kun on ollut näitä pandemioita ja muuta, niin silloinhan on tapahtunut yliopistossakin etäopiskelua. Ja Amerikassa nyt löytyy vaikka mitä, siis, mutta silloin kun puhutaan sellaisista yliopistotutkinnoista, jotka on ikään kuin kreditoituja, eli että ne on virallisesti hyväksytty, ja Amerikassa on tämmöisiä sitten kirjoja, tämmöisiä, mihin koottu nämä kreditointit ja millä tavalla on kreditoitut. Ja niitä sitten käyttäen voi heti saada selville, mikä on sen tutkinnon taso. Amerikassahan on semmoisiakin ollut, että saa tutkinnon postissa, kun lähettää rahat. Mutta ne sitten Amerikassa jokainen, joka haluaa, pystyy saamaan tämmöisen oppaan, josta sitten näkee, onko ne oikeasti päteviä. Ja jos Yhdysvalloissa pyrkii johonkin työpaikkaan tai johonkin tehtävään, niin kyllä se tarkastetaan, että
ne tutkinnot ovat päteviä. Ja sen takia siellä on tietyt pätevyysvaatimukset kandidaatin tutkinnolle, maisterin tutkinnolle ja tohtorin tutkinnolle. Tohtoritutkinnoista se arvokkain on, että ne on PhD-tasoisia. Silloin, jos ne on siellä kreditoituna tällaiseksi, niin se on silloin korkein mahdollinen tohtoritutkinto, jonka henkilö on suorittanut. Nyt jos ajatellaan niin niitä voimavaroja, niin Yhdysvalloissa näillä vanhemmilla tietysti on. He laskevat siinä säästävänsä, siis monissa paikoissa saattaa ne kouluun, niin kuin Suomessakin, olla hyvin pitkäkin matka. Saattaa mennä 40 jopa tunti, jos mennään sinne kouluun. Ainakin jos edestakas mennään, niin tunti on hyvinkin normaalia. Joissakin tapauksissa se on vielä paljon pitempi, koska ne koulubussitkin kulkee tietyllä lailla omia reittejä, niin niissä menee pidemmän aikaa. Ajatelkaa sitäkin, tunti, puolitoista ja kaikki odottelut, kaikki mukaan lukien, niin se kaikki aika voidaan käyttää opiskeluun. Joka päivä tunti, puolitoista säästynyt aika käytettynä opiskeluun, niin sehän antaa melkoisen edun. Ja lapselle ei tarvitse matkustella eikä mennä koko ajan jonnekin näissä busseissa. Ja kaikki ruoka ja kaikki asiat voidaan toteuttaa siellä kotona. Nyt jos ajatellaan sitten Suomessa, niin mäkin selvitin tätä, olen selvitellyt sitä muutamassa yhteydessä, kun multa on sitä kysytty. Ja tiedän tällaisia perheitä, jotka ovat tätä kotikoulua Suomessakin järjestäneet lapsilleen. Siis se on täysin laillista ja mahdollista. Silloin, jos joku haluaa, jos sinä haluat järjestää lapsille tai lapsen lapsille tämmöistä kotikoulua, niin se on sillä tavalla, että otetaan kouluun yhteyttä ja koulussa tulee tämmöinen niin kuin tukihenkilö tai henkilö, joka on kontaktihenkilö sinne kouluun ja hän niin kuin muodollisesti seuraa sitten, että kaikki etenee asianmukaisesti, oppivelvollisuuden mukaisesti. Mutta käytännössähän se on kiinni sitten niistä vanhemmista. Eli ei siellä yleisesti, siellä on erilaisia systeemejä. Yksi on se, että lapset tulevat sitten näihin koulun kokeisiin tai tentteihin, mutta yhtä hyvin ne opettajat voi, tämmöiset yhdysopettajat, niin tuoda näitä tenttejä sitten vanhemmille itselleen, plus että näissä on olemassa oppikirjoja, joissa on myöskin näitä tenttejä ja kysymyksiä. Eihän se, siinä vaan vanhempien pitää olla sitten hyvin realistisia, että ei lapsi pääse näkemään kysymyksiä ja vastauksia etukäteen. Mutta että tämä kotikoulujärjestelmä, se toimii Suomessa ja yhä useammat perheet ovat siihen päätyneet. Siinä on todella ei joudu koulukiusatuksi, vanhempien ja lasten välinen suhde tulee läheisemmäksi. Ja lapset tosiaan kyllä sosialisoituu toisten lasten kanssa, koska se aika, mikä sitten säästyy näiltä koulumatkoilta ja sitten kun se kotikoulu on ohi, niin silloinhan on aikaa olla toisten lasten kanssa. Ei ole havaittu mitään erikoista siinäkään, vaan se on avannut monelle lapselle aivan uuden mahdollisuuden selvitä, jos he ovat esimerkiksi koulukiusattuja. Ja tämä järjestelmä, niin se ei ole mitenkään hankala ja monimutkainen. Eli sinäkin voisit ajatella sitä, jos tiedät lastesi tai lastenlastesi olevan tilanteessa, jossa voi olla koulukiusaamista ja muuta. Ja yksi on tietysti, Suomessa on erilaisia yksityiskouluja, ne on aika kalliita. Ja silloin se on aika monen rahan säästö siinä tapauksessa, että vaihtoehto olisi esimerkiksi yksityiskoulu. Eli kyllä tämä kotikoulu on
monella lailla se tietysti vaan vanhemmilta vaatii aika paljonkin asioihin tutustumista. Se vaatii sitten sen, että tosiaan vanhempi opiskelee, että hän voi sitten opettaa. Mutta tosiaan sinne kouluun tulee joku tämmöinen tukihenkilö ja näiltä saa sitten varmasti tukea myöskin. Että se ei ole mitenkään mahdoton järjestää. Ja oppimistulokset eivät tosiaan ole olleet mitenkään huonompia, vaan se on usein tehnyt semmoisen, että on lasten tai lapsen, riippuu nyt sitä kuinka monta lasta siinä kotikoulussa on, niin vanhempien välit tulevat todella niin kuin läheiseksi. Ja sitten siinä on se kasvattamismahdollisuus, kun sä opetat lastasi, niin sä voit opettaa hänelle vaikka perusarvoja ihan normaalisti. Hän ei joudu ympäristöön, jossa kaikki perusarvot tai monet muut asetetaan kyseenalaiseksi. Eli tämä kotikoulu ei ole mitenkään kallis järjestelmä. Ja nykyisin saa ihan netissä, mä tiedän esimerkiksi joitakin, jotka ovat ulkomaalaisia, jotka on tulleet Suomeen vaikka koronaa pakoon tai eri syistä, niin he ovat päätyneet sitten omien lastensa kanssa siihen, että käyvät tätä kotikoulua omalla äidinkielellään netin välityksellä. Siihen on olemassa hyvin monessa maassa on tämmöinen mahdollisuus, että netin kautta sinne tulee kokeet ja siellä on kaikki oppimateriaali ja lapsi voi edetä siinä ihan normaalin tapaan. Se on tietysti se kiusaus on suuri, että silloin välttämättä niitä vanhempiakaan ei tarvita muuta kuin vähän ehkä tukea antamaan. Mutta tilanne on sitten se, että siellä saattaa olla valmiista paketteja. Sitten tietysti osa näistä saattaa olla aika kalliitakin, eli yksityisopetusta. Sehän riippuu täysin, miten se lapsi siellä etenee. Tietysti näille ulkomaalaisille, jos he ovat aikeissa olla Suomessa pitempään, varmaan olisi järkevää ehkä mennäkin jonnekin peruskouluun, niin se on yleinen suositus, niin että oppii kielet ja näin poispäin. Mutta toinen ajatus on se pääkaupunkiseudulla muuallakin, ja sitä voi olla missä tahansa, että jos on tämmöistä ennakkoasenteita, vaikkapa ihmistä, joka on tullut ihan eri kulttuurista, niin, ja haluaa pitää kiinni siitä omasta kulttuurista, niin kotikoulun kautta se on mahdottoman helppoa. Eli tämä kotikoulujärjestelmä ei ole ollenkaan huono, eikä se ole niin kuin kovin kalliskaan. Varsinkin jos lapsi siis etenee opinnoissa ihan normaalisti. Sitten jos tarvitaan erityisopetusta, mutta sehän on muutenkin sellaista, joka sitten maksaa erikseen. Mutta joka tapauksessa mun käsitys tästä kotikoulujärjestelmästä on erittäin positiivinen. Se on hyvä vaihtoehto. Ja mä luulen, että se on yhä parempi vaihtoehto, jos nämä kiusaamisluvut kasvaa yhä enemmän. Ja ajatelkaa tosiaan, tämä koulukiusaaminen, nämä julkisuudenkin henkilöt ovat tulleet usein esille, että se koulukiusaaminen on tuhonnut koko heidän, voidaan sanoa, nuoruutensa, elämänsäkin. Sen seuraukset ovat hirvittävät ihmisen itsetunnolle ja kaikkeen muuhun. Kyllä te olette kuullut, miten vakavia asioita siellä monet on tuonut esille. Niin jos tämmöisen koulukiusaamisen saa vältettyä tällä kotikoululla, ja lisäksi tosiaan siinä kotikoulussa se eteneminen tapahtuu lapsen ehdoilla, eikä toisinpäin. Ja näin ollen lapsi voi todella nopeassakin ajassa suorittaa vaikka peruskoulun ala-asteen, yläasteen, ja pyrkiä jo vaikkapa jonnekin lukioon. Ja tämä on semmoinen tavallaan hieno mahdollisuus. Ja mä uskon, että miettikää, levittäkää sanomaa tästä kotikoulusta. Mä uskon, että Suomessa aika vähän vielä tiedetään tästä mahdollisuudesta. Ja ajattele, miten se on näille vanhemmillekin mahdollisuus vähän verestää muistiaan ja päästä syvemmin
eri alojen asioihin käsiksi. Ja todellakin niin ei tätä pidä mitenkään pelätä, eikä sitä kannata vastustaa. Tämä kotikoulujärjestelmä on siis ihan laillinen. Ja se, kun Suomessa on vain oppivelvollisuus, Suomessa ei ole kouluvelvollisuutta. Eli täytyy saada sitä opetusta, mutta ei tarvitse mennä itse sinne koulurakennukseen. Ja mä luulen, että tämä olisi monelle siis, sanotaanko, jos esimerkiksi haluaa siirtää tämmöisiä konservatiivisiakin arvoja lapsille, niin paljon helpompi se on tehdä näin kuin, että lapsi on siellä koulujärjestelmässä, jossa on sitten tämmöisen arvoliberaali maailma, jossa ne lapset tavallaan aivopestään aivan toisenlaisiin kuin konservatiivisiin perusarvoasioihin. Miettikää näitä ja voitte olla minunkin kanssa tämmöisiäkin asioita miettimässä. Älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava, se ei maksa mitään. Ja sitten peukuttakaa, jos tykkäsitte, minä peukutan teille. Ja tämä peukuttaminen ja sitten tilaaminen, niin siinä on kyse siitä, että nämä videotkin sitten leviäisivät. Mitä enemmän me näitäkin asioita saamme leviämään, sen enemmän me saamme ihmisille vaihtoehtoja ja pohtimaan vaihtoehtoja, kun hyvin yleinen trendi on nykypäivänä, että ihmiset sanoo tai asennoituu niin kuin ei mitään vaihtoehtoja olisi. Mutta niitä vaihtoehtoja on eri asioille, myöskin koulun käymiselle. Kaikkea hyvää teille ja jatketaan mielenkiintoisten asioiden äärellä ja mietitään näitäkin asioita hyvin syvällisesti. Olisiko tämä mahdollisuus sinunkin tuttava piirissä oleville lapsille ja vanhemmille? Kiitos paljon. Hei hei.